on taas... Onks tää nyt 5. osa? En tiedä, mut... Ei oo kivaa, kun mun käsissä roikutaan. Hei nyt! Pois siitä! Se ei ole kissojen paikka. Ui, oho! Sulla oli vähän ehkä liian kova vauhti. Kuinka paljon mulla on? Ei, ihan oikeesti! Toi ei ole kivaa. Hei, nyt lopetat! Opiksä tästä, että kun sua nostetaan pois, niin opiksä siitä, että... Hei, oikeesti! Sinä tulet siitä alas, mennään, nostan sinut siitä. Kivaa jumppaa tässä näin. Nyt irti siitä, nyt! Hei, ihan oikeesti. Tässä siis odotellaan, että sä olisit kiltisti. Hyvä poika. Kun tajusit lopettaa. Jos minua nostetaan siitä pois, niin silloin sinä lopetat. Ja minun pitäisi jo ymmärtää, että jos nostetaan pois, niin sinä ei jää sitten siitä alas. Kun et sä kerran sillissä tykkää olla, niin sit kannattaisi jäädä alas. Ei oo vieläkään 300. Sitä rahaa tulee kerättyä aika helposti. Ja sitä rahaa jotain kaikki on. Ei oo vieläkään ihan täynnä se 200. Ui, alas, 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 alas. Ai. Piu. Piu. Vois tällä kertaa ehkä jatkaa matkaa tännekin päin. Ei oo vieläkään tarpeeksi. Tässä kestää kauan saada tarpeeksi. Nyt sitä ei saa tässä kohtaa. Nyt mä tiedän, missä mä en oo vielä käynyt. Tulikin pikku kiire. Heippa. Mä ajan sinne. Sieltä voi saadakin rahaa vähäsen. Tai saakin. Katsotaan vaan. Täällä. Ja mä oon täällä. Mun pitäis tosta nyt ehkä suoraan. Vaan sit käyn tonne ja sit tonne ja jatka suoraan. Eli suoraan. Suoraan tuota. Hei, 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 hei. Opettele pysymään maassa, kissa. Mulla on se tärkeämpääkin tekemistä, kun nostella sua pois. Okei, eli nyt taikka. Tästä kohti mun piti kääntyä. Sitten mun piti kääntyä. Mun piti kääntyä vielä vasemmallekin. Tonne.
saan sitten nyt. Ja nyt se vihdoin tuli. Ja lähteekin kohta pian taas pois. Mutta ei hätää, onneksi mä jäin tein vaan tänne kuvaamaan. Ja. Mä oon sit kerännyt meille vähän rahaa tässä. Melkein 300. 80. Ui. Ja vihaan tätä, kuten minä olen täällä. Eiks täällä oo tikkaita? Älä sitten parantaa. Pitäis ehkä kuolla. Tarvitsen auton. Ei. Parempi siis mennä täältä. Oi. Niin koska sä sinne sit lähet? Jussi! Koska? Jussi! Kerro nyt koska! Jussi! Surprise! Oh hiljaa mun videolla. Surprise! Ole hiljaa minun videollani. Tee oma video, jos on ollaan. Surprise! Mene sitten kylppäriin. Tyhmä. Surprise! Tyhmä. Jussi! Tyhmä. Jussi! Tyhmä. Ei kun niin, sä olit Matti. Mä en ole mikään Jussi enkä Matti, olen kissanpentu. Mä en puhunut sulle, mä puhuin Matille. Se on kaikki. Matti. No mitä, Katti? Uusi auto, onks täällä kestävää? Hei, nyt mä tiedän. Mä rikon tällä niitä. Niin, Matti. Ja myös tyypille ajattelin vaihtaa. Matti, pikkunen Matti. Tällaiseksi. Pikkunen Matti. Se meni koko ajan tohon. Matti vai? Se ei ole Matti. Joo. Ai Matti. Joo, Katti. Ai! Se raapus mun huuleen. Voihan Katti. Matti raapus huuleen. Ei taas. On ärsyttävää, kun koko aika joutuu menee ylös. Upsis. Mä en pysty korjaamaan tätä autoa. Miksi mä en ennen pystynyt? Ei. No, moikka!